No niin, ensimmäinen erä pelattu Haukkoja vastaan ja ainakin ylälehterille näytti ihan suvereenilta hommalta. Vähän viimeistelyn parannusta, mutta Haukoista ei ole kyllä tänään yhtään mihinkään. No, täytyy muistaa, että ne tuli myöhässä, että ne ei ole vielä alkuveryttelyä tehnyt, että oli ehkä niiden alkuveryttely, mutta olihan toi mieltäkin hirveän hermostunutta peliä, näkee, että suurin lataus on pois, kun iso tavoite on saavutettu, mutta kyllä pojat vielä haluaa voittaa tämän pelin. Hyvä. Otit kiinni tuohon, että tavoitteet on saavutettu ja tälle vuodelle astuit Hydorinkiin ja ulkopuolisekin silmistä, niin otteisiin on tullut selkeitä jämäkkyyttä, järjestelmällisyyttä ja eteenpäin pyrkimistä. Minkälaisella ajatuksella syksyllä hyppäsit Hydon matkaa tavoitteena silloin Suomi-sarjan nousu? No, silloin kun tuli, niin tässä oli innokkaita poikia ja tässä on paljon semmoisia, joilla on vielä paljon annettavaa jääkiekolla ja ne haluaa kokeilla omia rajojaan. Kaikki oli valmiita tekemään töitä, se oli se iso juttu. Ja kyllä ne on hyvin harjoitellut, me on vedetty ihan kohtuullisen kovaa tässä tämä syksy ja mun mielestä se on yksi osa syy siihen, että se on myös kantanut hedelmää. Mites tulevaisuuteen ajatellen, mistä kaivetaan lisää pelaajia? Varmasti roosteriin tulee pientä muutosta. No joo, kyllä se vaatii jonkun verran. Kyllä tässä hyvä runko, jos mietitään, niin tässä on kuitenkin kymmenkunta pelaajaa, jotka on pelannut Mestissä, kuka enemmän, kuka vähemmän. Että tässä on niin kuin, ja ikärakenne on vielä hyvä semmoinen, että pojilla on monta vuotta jäljellä peliaikaa. Mutta tietysti vahvistusta tarvitaan, että tällä joukkueella vielä ei pärjätä siellä, koska todennäköisyys on se, että ollaan etelälohkossa ja siellä on semmoisia joukkueita kuin Ketterä, joka saa uuden hallia, on ilmoittanut, että Mestis on tavoitteena. Sitten siellä on tämä HCK, joka pelaa jo Mestiskarsintaa, Tuuski, joka tavoitteli nousua. Että siellä on niin kovia joukkueita, että varmasti tarvitaan vahvistusta. Ja se on kyllä iso haaste nyt tälle seuralle, minkälaisia askeleita tässä niin kuin edetään. Mutta en mä näe mitään muuta vaihtoehtoa, että jos runko säilyy ja saadaan vahvistusta joukkueeseen tähän näin, niin muuta tavoitella kuin suoraa paikkaa sieltä säilymiseen. Miten oma hommas ensi vuonna? Oot sitoutunut Oilerin hommaan, ootteko jo laittanut nimiä papereihin vai pidetäänkö vielä avoimena? Kaikki on ihan auki vielä tässä vaiheessa. Pelataan tää peli nyt ensin ja pienet juhlat sen jälkeen ja sitten katsotaan vasta tulevaa. Pienet juhlat tiedossa, joo. Nämä on ihan klassisia ollut nämä, paitsi kiekkojoukkuiden juhlat yleensäkin, niin Oilereilla on vielä omat maskotit ja kaikki varhaisemmilta divarivuosilta varmasti matkassa, mutta palataan sen verran vielä tuohon syksyyn, että pojat oikeastaan varmasti kesällähän oli jo puheita, että mahdollisesti kiinnostaa uran jatkaminen valmentajana ja sitä kautta sitten Oilerit otti yhteyttä. Mitkä oli ne oikeastaan pääprinsiipit, millä niin sai sut vakuuttuneeksi, että kannattaa hypätä kelkkaan ja tulla antamaan oma tietotaito Oilerien käyttöön? No kyllähän jätkät valehteli helvetin hyvin kesällä silloin, että täysillä mennään ja tehdään ja sai sitä kautta mut niin kuin vakuuttuneeksi, koska en mä olisi muuten lähtenyt, jos tässä ei niin kuin olisi täysillä painettu. Ja vielä sen muutaman kesäreeni viikon jälkeenkin, mikä tuossa vedettiin ja siellä osalla rupesi paikat olemaan aika puuduksissa, niin silti kaikki on jaksanut tosi hyvin tehdä töitä ja se oli se suurin syy ja se on ollut suurin syy tässä koko kauden, että tässä on niin kuin jaksanut tehdä töitä. Joukkueessa on hyvä henki, tietenkin menestys on vielä ruokkinut sitä, mutta tässä on ihan hyvä ryhmä ja toivotaan, että säilyy kasassa. Näin toivotaan, että ensi kaudelle niin runko saa pettyä kasassa ja sitten uusia pelaajia odotellessa ja toivotaan myös samalla ainakin näin kuluttajan näkökulmasta, että myös saataisiin tuo jukuriyhteistyö alkamaan ja sitä rotaatiota pyörimään. Ne on suuremmissa käsissä ja ne ei meihin liity, mutta ehdottomasti koko eteläsavolaiselle jääkiekolle nousu on hyvä ja sitten yhteen hiileen puhaltaminen, siitähän tämä homma lähtee. No joo, kyllä siinä on mä toivon, että ja varmaan jukurit tekee vielä kovemman porukan. Tänä vuonna oli tosi kova porukka ja toivottavasti ensi vuonna vielä kovempi. Jos siitä löytyy jotain synergiaa, niin se on sitten muiden käsissä. Mutta niin kuin sanoin, niin toivotaan, että tästä ainakin runko säilyy, että kyllä niitä pelaajia maailmalla on. Kyllä varmasti näin. Ja ei muuta kuin tsemppiä loppupeliin. Nyt se on vielä ihan omissa käsissä. Nyt oikeastaan enää voi kuin tunaroja. No se iso mahdollisuus on olemassa, jos kerran ne tulevat juhlat on niin kovat kuin vinkkasit tuossa, niin vähän rupesi jo pelottaa. Okei, kiitoksia. Kiitos.